Tervetuloa mukaan R81 suuri yhteen uusimpaan jaksoon. Luvassa on vauhtia, vaarallisia tilanteita, ongelmia ja sattumuksia. Tulet nauttimaan tästä 15 minuutin mittaista taideplayauksesta niin kuin muistakin meidän videoistamme. No mitäs muut miehet, jotka päättivät? Ainakaan saatana tiedä mistään mitään. Taas täällä on kylmä. Taas on kylmä. Täällä on aina kylmä. Voinko me mennä välille jonnekin muualle, kun täällä on aina kylmä? Ollaan jossain helvetin arktisessa pakkasessa. Eli ollaan Suomessa tällä hetkellä. King of Finland, alas Taro. Tässä sille Rissaselle, että me tullaan Valensiaan. Oliko siinä juomavedessä joskus jotain, koska me muistan, että tossa luki ihan varmasti XTRC, mutta nyt siinä lukee XRTC. Oli se oikein silloin. Mä vaan katsoin väärin. No niin, voidaan aloittaa sitten, että tultiin tänne lämmittelemään. Missä ollaan? No missäpä muuallakaan kuin Suomessa ja Suomen kylmässä kelissä. Keli on klassinen kylmä ja märkä. Kyllä. Tää rupeaa olemaan vähän tämmönen niinku Britannian ilmasto meillä ihan pikkuhiljaa. Tuulee ja sataa koko aikaa. Onneksi en ole maanviljelijä. Harmittaa, se ei saa siementä vaikka. Taas sataa vettä. Aina on kylmä ja taas sataa vettä. Palassia piti säätää, otti takapäätä kiinni tosi monta kertaa. Sitten pyöritteli tästä ja hain kohtaan. Se oli aika hyvä juttu. Kiristittekö sitä balansebaaria? Ei, tai mä en tiedä mitä Sami teki. Sä päin persettä kasattu se balansebaari tuolla. Joo. Jaha, mitäs meillä oli vikana siis tässä meidän lastusveneessä? Tasauspyöräisten lukkojen levyt oli murtunut. Se aiheutti sitten vähän epämääräistä lukon toimintaa ja Eku ilmoitti, että kytkin luistaa, mutta se luisti jostain ihan muualta. Kytkin luistaa, okei. Sitten oli joku vetariremppa tai jotain. Mutta se taisi aiheutua siitä. Joo, se aiheutti semmosenkin. No niin joo. I'm not a professional, but I could say it's slippery when wet. I didn't think it would be like this today. Se varmaan liittyy siihen momenttiin. Joo,
mä huomasin, että vähän ei pane ihan pohjaa, ottaa vähän ylöspäin, niin sit se kelaa. Sit jos on pohjassa, niin tosi raju. Siinä on se ihan, koska se 10 prossaa, mistä se lähtee ottaa vääntöä pois, niin Joo. se on vaan sitä, että se luistonestohan toimii nyt eri tavalla kuin ennen. Joo. Sä pyydät liikaa. Aivan. Liikaa. Joo. Sit se rupeaa. Kyllä. Keli on vaan semmonen. Toki Joo. mä katon, että ne slipit näyttää, että rengaskoot on varmasti oikein. Joo. Katoin ne tuosta tolpasta. Aivan. Muistelen, Joo. varmistetaan. Joo. Ja toinen on, että etupäin pure yhtä. Puskee työtään ihan väkisin. Siellä on aika paljon kamperia, että se voi olla Joo. kerinä huono. Joo, se ihan kaikki mutkat menee niin työtään. Painetta pois alkuun. Joo. Eli tässä on jo eka setti tänään ajettu pohjalle, mutta nyt jatketaan sitten testejä ja miltä nyt toistaiseksi tuntuu? Toimiiko tällä kertaa auto paremmin? No nyt tuntuu siltä, että varpaat on vähän märät ja auto toimii kyllä ihan kivasti. Tietysti sadepyörillä vähän pitää säätöä saada tonne etupäähän, että mennään olla aika puskeva auto tällä hetkellä, että pitää saada sinne kääntyvyyttä parannettua. Suorillahan se haluaa mennä niin kovaa kuin vaan uskaltaa painaa kaasua ja pysähtyykin mukavasti, mutta että mutkat pitää saada hanskaan, niin kyllä sitten kello tykkää siitä. Yes. GT3 ympärillä. Ai niin. Erikoismies laittaa sinne erikoisautoon, niin se lähtee ajaa sillä tonne. Kuka on erikoismies? Käykö Mikko ajamassa? Huijuma. Kaikki hävisi. Just joo. Insinööri lähtee ajamaan seuraavaksi. Niin, meidän insinööri lähtee ajaa tolla. Tästä tulee jännä. Look. Turn your eyes. They're coming. From the land of 1,000 lakes, from the freezing north, they ride. Huhun mukaan Suomen nopein panomies on lähdössä radalle. Mitkä on fiilikset? En mä kyllä osaa sanoa, mitä muut panomiehet on tehnyt ja ajanut. On siitä hetki, kun on ollut koppiautolla radalla viimeksi. Niin, jännittäkö? Kylmä viile. Tässä jännittää, Ei siinä mitään jännityttävää. kun menee ajelemaan. Niin jo. Nyt autolla ajan vaan hekkasen valmiiksi. mitä 40 vuotta. Niin. Ei se sen ihmeellisempää. Ei vitsi, tää ei mennyt kuvaten. Häh? Ei mitään. Anna mennä vaan. Feel the ground shake. Unleash the cat! Taas saa varoa näitä telttakeppejä. No? Mikä fiilis? Tämä hyvä pito on kyllä. Eikö ookin vaikka on ollut noin märkä keli, niin Sitten kun ajat 200, kun se lähtee leijumaan, se on vähän jännä. ai niin sitten ei oo enää niin hyvä Se on pitää. ihan saatana märkä se uuden radan, kun se on niin sileä se asfaltti. Se ei yhtään valu Tuossa pois. kun Samilta jäi siihen ajolinja, niin sit meet sitä samaa ja katot silleen, että jaa,
se menee nyt. Vähän jännä aloittaa sateella silleen. Mitä vittu 10 vuotta sitten viimeksi ollut radalla. Helvetin hauska. Nyt oli vettä ainakin lenti teille. Täällä on ihan niinku ammeessa ois. Aika tossa sä oot lähtenyt ihan vesileikkejä harrastamaan. Taitaa vähän niinku höyryä joka puolelta autokin, ihan tämmönen märkä kostea tuohon. Kun puolikierrosta näkee sun ajolinjan, kun jää 2 semmoista kuivaa rantaa siihen pystyy Oli siis sinänsä niinku, vaikka tänään ei uutta kierrosennätystä tuukaan tällä kelillä, mutta oli silti jees. Oli. tälle Vesisateella on kiva ajella. Ihan varmaan tulee tälle kelille uusi ennätys. Kyllä. Ja sitten tähän nyt voi kirjoittaa jotain märkä tai tosi märkä tai Uimakeli. niin, uimakoulu. Kriisi. Mitä? Ja pyörälle tapahtui jotain. On tämmöisessä asennossa, kun ollaan suorassa. Ränkkääpä vähän. Jossain niin. Jossain on väliä. Pystykö rengas sit? Mä kyllä ränkkäsin ne tältä puolelta kuuluu. Se on se kiinnikö? Teet vielä. Tehostin päälle ja rynkität silleen nopeasti. Voisiko olla sit sisäpäin? Täältä tästä nivelestä. Siihen, että siellä nyt on joku etäisyys. Ootko säätänyt mitään raidetankoja? Oikein tiedä, mitä sä haet. Niin, kun nyt kallistettiin pyöriä, niin muuttuko joku niin paljon, että se tekee? Onhan se säädetty nyt. Ja jos se ratti oli aamun suorassa. No, entä oota kääntele silleen niinku hyvin vähän vaan. Täällä nyt joku välys, mut tuleeko se tosta hammastangosta itsestään? Ollut. Tietysti vaikuttaa se takapäin jotain, jos siellä on jotain. Totta, aika Saksan reissullakin vähän sama homma. Sitten oli takana ongelma, kun eestä ei tule. Joo. Mitäs sit tapahtuu? Mä vien nää varusteet tonne autoon ja vaihdan toiset vaatteet ja sit pakataan kamat ja lähdetään himaan. Eikö meille siis vielä selvittämättömiä mysteereitä tästä? Aina. Ja ikinä on valmista. Milloin kilpa-auto on riittävän nopea? No se ei ole koskaan riittävän nopea. Niin. Mutta tullaanko tulokseen, että se toimii nyt näiden viimeisimpien muutosten tai korjausten jälkeen? Nyt se hajosi taas jostain. Ei vielä tiedetä mistä. Taas helppoa, niin kaikkihan tätä tekisi. That's me. You're probably wondering how I ended up in this situation. Mikähän vika tässä? Siinä on semmoinen 10 tunnin jopi muuttamassa. Eikä. Onko siellä se, niinku se pajatsun... Oi. Oh. Oh. Siellä on Jack. Oh no.
look, turn your eyes.